No niin, täällä taas. Jouduin asentaa uudestaan tän NHL:n. Niin, sit tää lähti toimimaan. Nyt se näyttää ne paketit tuolla storessa. Ja mä tein ton vinkkisetin tai ton tipsisetin. Voin täältä sen näyttää nopeasti. Eli täältä perältä vihjesetit. Niin tämän systeemin tein ja paketit toimi ihan moitteettomasti. Eli en tiedä mikä bugi siinä tuli alussa. Mutta jos teillä käy sama kuin mulla tuossa aikaisemmalla videolla, niin poistakaa NHL ja asentakaa uudestaan, niin pitäisi toimia. Sata varmaksi en voi mennä tietenkään lupaamaan, mutta mulla se ainakin toimi. Niin, kyllä sitä kannattaa kokeilla. Tuossa on tämmöinen ilmainen paketti, aloitetaan sillä. Aloitetaan sillä ja katellaan. Tästä mulla ei mitään hajua. Korpisalo tuli, niin saada ainakin maalivahti siitä. Vähän valmentajaa. Mä en oo katsellut noita videoita ja näin, niin mulla ei silleen oo käsitystä, että pystyykö tästäkään paketista mitään saada. Vedetään skipillä. No kolikoita tulee sieltä. Okpouso. Sen verran mä kävin äsken kattelemassa noita overaaleja näillä pelaajilla, että tänä vuonna näyttäisi jotenkin siltä, että on kyllä, on vähän alhaisempia. McDavid oli 87 ja Kutserovi 86 ja näin, mutta sitten esimerkiksi Patrick Kane oli 84 ja sitten mä tsekkailin niitä pelaajien statseja ja nopeuksia lähinnä sun muita aloituksia, niin aika lailla kaikilla oli järjestää alle 90 noi luistelunopeudetkin, että mielenkiintoista. Markus Hännikäinen ja sitten näitä on julmettu määrä, näitä ikoni alumnikortteja, että sen verran kävin katsomassa tuolla. Niitä oli paljon. Vissiin useampi sata. Okei, no täältä nyt ei kyllä tullut sitten ei yhtään mitään, eli siirrytään suosiolla eteenpäin. Eli se oli vaan toi tipsipaketti. Sitten mennään tänne kauppapaikkaan ja. No mehän ostetaan nämä kaikki, mitä saadaan. Näissä oli toki rajoituksia, sit voidaan ostaa vielä lopuksi noita, mutta aloitetaan nyt näillä, ostetaan niin monta kuin saadaan. Mun mielestä näitä sai 3, noita seuraavia taisi olla 4 ja sitten niitä pelaajapakkoja. Olisiko niitä saanut 3? Anthony Beauvillier sieltä. Timo Meier 82. Ja tää nyt on taas tälleen alussa, niin kun nämä overallit on pieniä, niin se on jotenkin vaikea suhtautua, että sit kun sieltä tulee joku 83, niin siihen pitäisi periaatteessa olla tyytyväinen, koska alussa ei hirveästi sitä parempia käytännössä ole. No mut siis 84 on jo pirun hyvä kyllä. Kolikoita tulee, Denis Kurjanovi tuuletusta, Colton Paraiko, no joo, pakki puolelle. Näin alkuun, niin kyllä kelpaa. Mulla on siellä jotain hopea pronssiukkoa ja no, te näitte sen aloitustiimin siinä, mikä mulla oli, niin käytännössä mikä tahansa kultalappu sinne menee sitten. No sieltä ei kyllä tullut nyt sitten, ei yhtään mitään. Okei, oliko se jo kolmas? Olihan se. Eli sit vedetään näitä premium-pelaajapaketteja. Ja nyt come on. Jotain hyvää. Mikael Granlundi, all right. Murri Matti, maali vahtis miestä sieltä. Ja siellä on Niko Hovinenkin. Järkyttävän pitkä maalivahti, yli pari metrinen. Sitäkin periaatteessa voisi alussa varmasti ihan hyvin käyttää. Mut joo, kaikki tässä alkuun vaan tonne kokoelmaan, ei quicksellata mitään, että siellä on niitä joukkueen, mitä ne nyt oli, jotain, no kun sä lätkit tietyn määrän pelaajia sinne,
niin sitten saa jonkun 85 äijän ja sitten siinä on mahdollisuus saada vielä pakka. Tai kaikissa joukkueissa ei ollut paketteja, mutta kuitenkin voidaan sekin tuosta vilkasta vielä. Sieltä ei nyt tullut kyllä ei sitten yhtään mitään, tosi huono. Nyt pitäisi vähän niin kyllä parempaa tulla. Please, EA. Please, please, please. Vilppula, 7-9. Arvidssoni, Markströmi. No maalivahtismiehiä meillä on kyllä nyt jo niinku hurumykke. Maalivahteja on pikkusen liikaa. Nyt tonne hyökkäysosastollekin sitten voisi vaikka jotain vaikka vilauttaa. Please, please, please. No sieltä tulee ja lisää maalivahtia. Devan Dubnikin primetime kortti. Joo, tässä nyt on vähän David Kampf. Nämä overallit kyllä, nämä on ai hitsi. Nämä tuntuu jotenkin niinku karmasevan pieniltä. Ja mä oon ihan sekaisin nyt näissä, että oliko se, no se oli tostakin jo neljäs. Ja nyt, okei. Okay. Me ei saatu käytännössä mitään noista aikaisemmista paketista, niin nyt pitäisi alkaa paukkumaan, koska jos ei tule mitään, niin sit niinku oikeasti voi sanoa, että rip moti. No ei vaan, ei nyt ekalla videolla voi sanoa rip moti, mutta jotain mä toivon. Jotain hyvää Anders Lee, Nino Niederreiter, Rouba. Oi, 85 on muuten, hei, tää on pirun loistava. Tää on todella hyvä. Ja tosta kun näette, niin Drew Doughtyhan aina ollut nopea äijä. Niin silläkin on vaan 85 kiihtyvyys ja nopeus. Et toi 85 pitäisi olla tässä alussa aika hyvä, jos miettii McDavidilla esimerkiksi 92. Mutta Drew Doughty kelpaa erittäin hyvin. Ykköspakki suoraan sieltä. Colton Parayko uudestaan. Blake Wheeler, okei. 84. Wheeler, minkälaiset on Wheelerin statsit? No Wheelerilla on just 82. Tää on silleen vähän vaikea miettiä nämä nopeudet, koska edellisessä NRissä taas niin noi numerot oli vaan isompia. Mut se pitää testailla, kun pääsee pelailemaan sitten, että mikä... No sieltä tulee Devan Dubnik normikortti, Radek Faksa. Niin vähän testailla ja katsoa, että mikä sitten... Miltä se vaikuttaa. 81 Carteri sieltä. Silläkin on 82 nopeutta, joo. Mut siis ei tää nyt missään nimessä huono paketti ollut, että me saatiin Wheeler ja Drew Doughty. Kyllä kelpaa. Ja Drew Doughty on niinku jokaisessa NRissä, niin on tykännyt. On loistava pelaaja. Nyt. Martin Jones. Meillä on kohta kaikki maalivahdit, mitä vaan tässä pelissä voi olla. Stonein poikaa, Williamsia, Burakovski. Oi että, kun olisi tullut vaikka Mikko Rantanen Coloradosta, niin se olisi ollut ilo ja onnen päivä. Zuccarello, tämän nopeus kiinnostaa. 87, okei. Okay. Robin Lehneri, 83. Voisi itse asiassa ottaa kyllä Lehnerin melkein tuohon alkuun maaliin. Tämänkin on vähän semmonen kutina. Kesseli, oi, Kesselihan aina kova, kyllä. Field Drill. Se kiusaa noilla Coloradon pelailla. Nick Bonino prime time kortti, all right. Mike Greeni. Helle, pykki, maalivahtismies jälleen. Ja Ben Bishop, okei. Okay. No. Joo. Eipä siinä. Ei ainakaan pitäisi tulla ihan tälleen alkuun maalivahdeista pulaa. Päinvastoin. Nyt alkaa olla jo pikkusen vaikea valita, että kenet sinne laittaa. Dylan Strome, Havoksin mies. Ilolla otetaan kaikki Havoksin miehet vastaan, kyllä. Anna se Patrick Kane, come on, ei. Anna mulle tähti taivas.
Marneri on kova, tosi hyvä. Katsotaan vähän statsia nopeasti, 85. Ja sitten tässä on tota, niin, toi synergia homma, kun painatte X, niin, niin näette sitten, että kun saatte sen päälle, että mitä se boostaa tällä tavalla. Noin, toi on ihan siisti ominaisuus kyllä. Ai, Hanifini. Come on. Malcolm Subban. Philip Danault. Blackwood. Mikä tää maalivahtihomma on? Mä en ymmärrä. Tom Wilson. Nyquist. Vladislav Kamenevi. Come on. Edleri. Ai. No joo. Ei nyt takerruta siihen sen enempää. Sehän oli se meidän kolmas paketti, eli että me ei pystytä, voidaan kokeilla tosta, mutta ei se anna meidän enää ostaa. Okei. Ei mitään. Eli täällä on sitten nämä peruspaketit. 10 korttia, josta vähintään 4 pelaajaa, DDD, 2 kultapelaajaa. Tässä tulee 1 kultapelaaja, eli sitten me otetaan ihan selkeästi niin kuin näitä suosiolla. Ostetaan tosta muutama ja sitten tota laitetaan tämä video paketti. Ai saatana, come on! Yes! Sieltä se tulee! Sieltä se paukahtaa! Ai jumalauta! Ihana! Ai, vittu, menee ihan, siis aivan täydelliset kylmät väreet. Menee iho on niin kananlihalla kuin olla ja voi. Täytyy vähän silittää Patrick Kanein pelipaitaa, mikä roikkuu tuossa ikkunalla. Huhuhuhuh! Vamos! Kyllä! Itse asiassa mä teen silleen, että mä tota niin, en tällä videolla nyt ostakaan enempää. Mä haluan jättää tuon hyvän fiiliksen, mikä tuli. Laitetaan tää joukkue nytten sen näköiseen kuosiin, kun mitä meillä tuli noita pelaajia. Tuo laitetaan nyt tohon ja sitten... Oi, että voi olla innoissaan. Siis mä oon niin innoissaan, niin mä oon niin kauan odottanut tätä NHL:ää, että ai, ihan kädet tärisee. Hitto, miten voi olla niinku fiiliksissä. Ai, mä... Ei jumalauta. Sinne laitetaan nyt toi Marneri. Ai niin, me saatiin toi Kesselikin. Meillä ei hirveästi vissiin ole nyt noita senttereitä. Kai ehkä. Vai onko? Laitetaan nyt toi Wheeleri. Wheeleri tonne ja sit toi korvataan. Se Kesseli. Joo, Kesseli. Mut siis toi... tämä nyt olin sanomassa. Mä unohdan koko aika, mitä mä oon sanomassa, kun mä oon niin innoissaan tällä hetkellä. Okei, no nyt on noin niinku vasemmat laidat on kondiksessa. Sitten tämä sankari otetaan tosta heti huitsin Nevadaan. Ja katsotaan, että mitä meillä on. Meillähän on siinä Arvidsson ja Niederreiter ja Zuccarello, joo, Nyquistia kyllä. Okei, eli tota... hetkonen. Laitettiin me se Marneri? Mitä mä nyt sekoilen? Sori. Joo, eli... No. Laitetaan nyt vaikka tosta toi Arvidssoni. Se on ihan jees. Jees, ukko, ja toi korvataan sit totta kai. Mut kuka me laitetaan siihen? Me laitetaan... Laittaa Zuccarello. Mä oon jotenkin aina tykännyt tosta Zuccarellosta, vaikka se on niinku pienimpiä pelaajia, mitä koko NHL:ssä on. Mut se on vaan aina vuodesta toiseen hyvä kortti mun mielestä. Sit mä mietin, että kumpi me laitettais? Nino Niederreiter vai Timo Meieri? Nämä on vähän semmosia lappuja, että mä en yleensä niin kummallakaan kauheasti ole pelannut, mutta jotenkin kyllä mä laitetaan toi Niederreiter. Jotenkin nyt on vaan semmonen fiilis.
Okei, eli nyt on oikea laita ja vasen laita on kunnossa. Ja sentteris miehiä sitten. Tosta mä joudun poistamaankin jo. Ja yhden pelaajan, mutta mehän laitetaan sinne ihan ehdottomasti kyllä Dylan Strome. Koska Havksin mies. Mut sit tossa olisi kultamikke. Kultamikke. Mitkä on Mikellä aloitukset? 70 vaan. Okei, Galchenyukki 70. Tällä olisi 85 tällä Danaultilla. Carterillakin vaan 75. Mutta toisaalta mä en ole kyllä perehtynyt noihin aloituksiin. Mä en niitä niin hirveästi katellut. Että esimerkiksi mikä olisi vaikka jollain Bergeronilla, pitäisi olla aika tiukat aloitukset, niin siitä voisi vähän osviittaa katsoa. Mutta laitetaan tuo Danaltti, koska 85. Kyllä, joo. Se kuulostaakin hyvältä. Mä vähän veikkaan, että tästä Romella aika heikot. Joo, 71 vaan. Okei. Entäs mikä on Kirvillä? 71 silläkin. No ei kyllä päätä huimaan noi aloitukset, mutta toisaalta kun kaikilla muillakin on vähän heikompia aloittajia, niin ei se varmaan niin nöpönuukaa ole. Mutta joo, siinä on hyökkäys tällä hetkellä. Annetaanko me olla noin? Debrinkatti, Kirpi, Keini. Joo, joo, Havksi äijät siinä kyllä. Zuccarellon ja Arvidssonin paikkaa me vaihdetaan kyllä. Jotenkin mulla on semmonen fiilis. Jep. Ja sitten ne pakkismiehet täältä nyt. Eli Drew Doughty. Kyllä. Se on todella hyvä. Colt on paraiku iso äijä. Katsotaan vähän, että tuleeko se sitten jengiin vai ei. No näitä leftin pakkeja meillä nyt ei ihan hirveästi kyllä tullut, että tässä ei ole kauheasti varaa kyllä nytten valita, joten no siitä Duncan Keith olisi ollut kyllä törkeä hyvä Drew Doughtyn kaveriksi, sen kun olisi saanut, niin se olisi ollut kova homma, mutta ei nyt tullut, katsellaan sitten vähän myöhemmin, koska näitä pakkojahan nyt availlaan kumminkin. Pitäisikö me nyt laitetaan vaan toi Hanifini tosta ja eipä se sillä nyt niin hirveän suurta merkitystä periaatteessa ole, kenet noista laittaa, mitä mulla tuolla on, niin Eric Johnson on kans ihan varmasti ok-ukko. Colton Paraiko laitetaan totta kai isona miehenä. Varmaan aika hidas 80, juu. Sitten vielä kolmospakki, pari ja maalivahdit. Elikkä tuosta raitin pakki ja me otetaan toi Eric Johnsoni sinne. Jotenkin mulla on semmonen muistikuva, että mulla on Eric Johnson ollut aika useassa NRissä itse asiassa aloituskokoonpanossa. Vai onko mä vaan sit saanut sen niin monta kertaa paketista, että mä vaan sen takia muistais. Pitäisikö me laittaa Edleri sinne vai kuka? Andy Greeni, vanha mies, ei ehkä vanhaa miestä, ei vanha mies jaksa. Onks näillä minkälainen ero? No ei kyllä mikään älytön ero oo, mutta jotenkin laitetaan toi Edleri kuitenkin siihen. Noin, eli siinä on pakit. Hyökkääjät ja sitten maalivahdit vielä. Nää oli niin huonon näköisiä kavereita, että niitä me ei kyllä peluuteta. Toki, no, Bishop on Bishop, kaikki peluuttaa yleensä Bishopia ihan vain sen pituuden takia. Mutta alussahan nyt itse ainakin aion kokeilla mahdollisimman montaa maalivahtia, että mikä sitten tuntuu hyvältä. Dubnikista saatiin nyt pari erilaista versiota, sillä nyt ei silleen mitään merkitystä ole, kenet sinne maaliin tai kumman noista laittaa. Jos mä nyt en laita kumpaakaan, vaan mä aloitan
tuttuun turvalliseen tapaan Bisopilla, ja sitten mä laitan tota, kakkosmaalivahdiksi ton Lehnerin. Siinä on kaksi hyvää pitkää maalivahtia, varmasti oikein toimivia, päteviä molemmat, uskoisin näin. Ja sitten saatiin vissiin joo päävalmentaja. Synergioista mulla ei vielä mitään hajua, en ole ehtinyt perehtyä niihin, joten no, tuosta nyt tökätään, vaikka toi täytyy katella ne sitten kuntoon, että saadaanko yhtään mitään synergiaa päälle, mutta hei, nyt tässä vaiheessa niin jätä tykkäystä, tilaa kanava ja NHL-aiheisia videoita on tulossa todella todella paljon. Ja sit kun tää 10 tunnin kokeilujakso loppuu, niin sit joudutaan odottaa tiistaihin, ja tiistaina heti paukahtaa sitten lisää videoa. Mä teen toki vielä tässä kokeilujakson aikana video, todennäköisesti seuraavaa pelivideo. Katsotaan miten sen käy, mutta loppuu happi. Nähdään taas. Kiitos. Moi.